Kraken on merihirviö, joka mainitaan monien ihmisten myyteissä ja tarinoissa. Jättimäistä kalmaaria tai mustekalaa muistuttavana se elää syvissä valtamerissä ja merissä. Ensimmäistä kertaa se mainittiin skandinaavisissa legendoissa hirviöksi, joka saattoi aiheuttaa valtavia pyörteitä sukeltaessaan ja napata ja upottaa koko aluksen. Vuonna 1752 julkaistussa kirjassa Norjan historia Krakenia kuvataan kauhistuttavimmaksi hirviöksi koko maailmassa. Jotkut merimiehet kertoivat tarinoita jopa 2,5 kilometrin pituisesta pedosta. Ja merimiehet, jotka tapasivat Krakenin ensimmäistä kertaa, luulivat virheellisesti sen olevan saari. Tutkijat löysivät 20 metrin pituisen iktyosauruksen luurangon, jonka rintakehä oli murtunut. Näytti siltä, että suuri lonkero oli kietoutunut iktyosauruksen ympärille, murskaanut sen ja vetänyt sen pohjaan. Tämän olennon loisintamenetelmä muistuttaa fantastisen elokuvan skenaariota, jossa muukalaismieli ottaa vallan olennon aivoissa ja saa sen tekemään aivan outoja asioita. Säkjuulinanaaras etsii satunnaista saalista rapujen joukosta ja tarttuu sen vatsaan, jossa naarasrapujen munat yleensä hautoutuvat. Tästä hetkestä lähtien raukan koko elämä on alistettu etanan kaltaisen vieraansa tarpeiden tyydyttämiseen. Rapu ei voi enää kasvaa, sulattaa ruokaa tai tuottaa jälkeläisiä, sillä kaikki hermokeskukset ovat täysin isännän hallinnassa ja ravinteet päätyvät suoraan loisen vatsaan. Kun säkjulina alkaa munia satoja munia, rapu hautoo niitä luullen, että ne ovat sen omia jälkeläisiä. Nopean virran löydettyään he hajottavat loisten munia, jotka löytävät uusia uhreja ja jatkavat tätä loputonta rapuorjuuden kierrettä. Oletko menossa kalaan ilman onkia? Tarkalleen. Tämän kalan pyydystämiseen tarvitset vain kätesi, hyvän reaktion ja joitain faktoja tästä oudosta keuhkokalasta, Afrikan keuhkokalat. Se asuu pääasiassa trooppisissa makeissa vesissä. Koko vaihtelee 0,5–2 metristä ja paino voi olla jopa 18 kiloa. Afrikan keuhkokalat on ainutlaatuinen olento planeetallamme, sillä tällä upealla kalalla on sekä keuhkot että kidukset. Se auttaa kaloja kuivina aikoina, kun vesialtaat kuivuvat. Rintaävien avulla Afrikan keuhkokalat kaivaa itsensä syvälle lieteeseen ja kietoutuu liman koteloon. Ja silloin ainutlaatuiset supervoimat ovat hyvässä asemassa, keuhkojen hengityksellä ja kyky hidastaa elämänprosesseja jopa 60 kertaa. Lepotila voi kestää kuukausia tai jopa vuosia, ja tämä ajanjakso on paras tilaisuus pyydystää Afrikan keuhkokalat.